kiteelle ja on aika kirja aikataulu tälle maalilohen aamupäiviä, kun ollaan puukkassa reilusti on aikaa, niin eikö suoraan asia ole hyvä. Ainoa, yksikään muu puolue ei kanna huolta koko Suomesta, mukaan lukien Kiteen ja sen maaseutualueen, Pohjois-Karjalan ja sen maaseutualueen. Tällä vaalikaudella on tehty merkittäviä uudistuksia. Esimerkiksi metsäsektorilla, nyt kun ollaan metsäisessä maakunnassa, niin on metsäkeskusuudistusten lainsäädäntötyö viety loppuun ja nyt katsotaan, missä on se metsäkeskuksen paikka sitten jatkossa, se valmistelutyö on käynnissä. Kiitoksia jälleen, että on kiteeläiset, keskikarjalaiset lähtenyt keskustan tilaisuuteen tällaisella suurella joukolla. Itsekin olen 3. kertaa viikon sisällä täällä Kiteellä ja minusta teillä on täällä hyvä meininki, järkeviä, oikein osaavia, hyviä kysymyksiä ja evästyksiä. Toivon, että te olette tekemässä keskustalle hyvää vaalitulosta täällä Keski-Karjalassa ja että menestytään ja keskusta on seuraavassakin hallituksessa päättämässä ja kantamassa vastuuta tämän maan asioista ja Pohjois-Karjalan puolesta. Kiitoksia. Mitä on isämaallisuus? Minulle isämaallisuus on ainakin se, että kun minä Euroopan unionissa olen tekemässä maatalouspolitiikan päätöksiä, niin minä puolustan siellä Suomen kansallisia etuja niin pitkälle kuin pystyn. Ja niin olen tehnyt nyt 4 vuoden aikana. Ja väitän, että tuloksiakin on saavutettuna. Ei sieltä ihan tyhjätaskuna ole tultu. Mutta olen siis Olli Riikonen Tohmajärveltä. Varmaan maineeni on kantautunut naapurikunnassa kunnanjohtajana. Siellä toimin ja tosiaan niin virkamieskin käy ruualla, kun maatalousministeri kävi, niin on hyvä puhua pikkusen ruuasta. Nimimerkillä en ole tänään lounasta syönyt ja viimeistään siinä vaiheessa tähän aikaan huomaa, että ruoka on elintärkeä asia meille jokaiselle. Ja sen ruoan tuotannon edellytyksestä, kotimaisen ruoan tuotannon edellytyksestä pitää huolehtia. Meidän pitää huolehtia myös siitä, että muullakin yritystoiminnalla, kaikella yritystoiminnalla on menestymisen edellytys koko Suomessa. Ja kun ministeri Anttila puhui tästä, että mikä on Kiteen tai Keski-Karjalan, Pohjois-Karjalan kaltaisten alueiden tulevaisuus, niin olen kyllä vahvasti tietysti keskustalaisena samaa mieltä, että koko Suomen asia on ainoastaan keskustalle elintärkeä asia. Ja tässä suhteessa niin nyt kannattaa näissä vaaleissa, kun on monenlaista vastustajia ja populistia liikkeelle, niin katsoa, että kuka ajaa näille alueille tärkeitä asioita ja ollaanko sitten vain vaihtoehtoisesti niin kuin vastustamassa jotain. Että musta pitää olla, politiikassa pitää olla asiaa, mitä ajetaan. Keskustan asia on koko Suomen asia ja kaikkien suomalaisten asia niin, että nekin pärjäävät, joilla ei ole vahvoja etujärjestöjä tukena. Nimi on Katja Asikainen ja numero on 22. Sanotaan se tässä vaiheessa, kun se on vielä muistissa. Minä olen naapurikylän tyttö ja tulen Kesälahelta, olen siellä kuntapolitiikassa mukana ja myös useissa maakunnallisissa luottamustoimissa. Kyllä me kohtaamme ihmiset myöskin ihan pystypäin. Pystypäin siinä mielessä, että se 8 vuotta, minkä keskusta on ykköspaikalta Suomen asioita hoitanut, kyllä me ne isot asiat tehtävät, mitä varten valtakirja ihmisiltä saatiin, on onnistuttu hoitamaan kohtuullisen hyvin. Mitä tällä tarkoitan? Minä annan teille ehkä vähän yllättäenkin, annan pari esimerkkiä. Katsotaan, mitä Englanti. Se päätti leikata kaikista mahdollisista sosiaalietuuksista, koulutuksesta ja monesta muusta asiasta. Miljardi määrin. Tai mitä Belgia, Ranska ja monet muut tällaiset maat, puhumattakaan näistä velkamaista, mutta Suomi ei ole tehnyt. Meidän ei ole tarvinnut. Suomeenkin se lama iski kovasti. Kansantuotteesta lähti 8%, 14 miljardia euroa pois. Verrattuna 2008. Vuonna 2009 kansantuote, eli koko kansakunnan 1 vuoden aikana yhteensä työllään saama työn arvo, se on kansantuote omin sanoin sanottuna, se supistui 14 miljardia euroa. Niistä anneista, mitä julkinen valta on käden ojennuksena ihmisille antanut. Miten tämä oli mahdollista? Sen takia, että Suomi, kun oli hoidettu asiat hyvin, meillä oli edellytykset nyt sitten siihen, että valtio otti velkaa, se oli toinen syy. Ja tätä kautta Suomi on selviytynyt tämän vaikean yli. Totta kai työttömyyttä meillekin tuli jonkun verran lisää, mutta ei niin pahasti ollenkaan kuin monet ennusteet antavat aiheen olettaa. Hyvät ihmiset, sen lisäksi, että tämä iso asia, nämä isot asiat on tähän tapaan kyetty hoitamaan,
niin monet sellaiset aatteellisesti tai poliittisesti tärkeät asiat keskustalle, joille me haemme valtakirjaa kansalta, niin kyllä me on niitä pystytty viemään eteenpäin. Vaikkapa Tohmajärven kunnan tarvitsemat valtion osuudet, niitä on kyetty lisäämään näiden vuosien aikaa niin, että tohmajärveläisille kunta pystyy teidän mainion ehdokkaanne johdolla hoitamaan, tai on siinä tietysti luottamusmiehiä, kunnanjohtaja on vain nöyrä palvelija, mutta kuitenkin, niin joka tapauksessa häntäkin tässä vähän tarvitaan, niin heidän johdolla hyvin täällä palvelut järjestämään. Tämä on yksi osa sitä, mihinkä on pystytty. Tai kansalaisten perusturva. Me on eläkkeisiin kyetty, kaikki tiedetään, nämä takueläkkeet saamaan aikaan 100 euroa, 160 euroa vähintään kuukaudessa. Että matkataan poliittisen urani, taivalon vasta alussa. No, mutta se on kyllä aika paljon kiinni, mä luulen siitä, että mitä siellä asianmoinen kunta ja maakunta päättää, hyväksyvätkö ne kaavaratkaisut, jotka käytännössä tekevät sen mahdolliseksi. Nämä on valmis ja meillä on asia valmisteltu niin, että kaivospiiripäätös pystytään tekemään tänne huhtikuun loppuun mennessä. Mutta lopullinen avaaminen riippuu siitä, että mitä nämä, joilla on viimekätinen sananvalta tämän kaavoitusvallan kautta, miten ne siitä sanoo.